Morjesta. Niin. Nyt on itsenäisyyspäivä ja siinä kohtaa niin kun tulee väistämättä mieleen tämmöiset niin kun käännekohdat tai kohtalohetket niin kuin Suomenkin historian näkövinkkelistä. Ja nythän on viime vuosina varmaan puhuttu aika paljon noista NATO-asioista ja siitä, mitenkä se sitten lopulta toteutui tämä sotilasliittoon liittyminen. Siihen liittyen tuossa kesällä, kun Nurtsia ajelin, niin kuuntelin esimerkiksi tuon Lauri Nurmen kirjan tästä meidän NATO-matkasta ja siitä kävi hyvin ilmi se, että mitenkä kuitenkin täällä oltiin vähän tuntosarvet tötteröllä valtionhallinnossa ja siitäkin huolimatta, että julkisuudessa sitten annettiin aika pitkälle sitä kuvaa, että tämmöisiä ajatuksia ei oista, että siinä mentäisiin kenties hitaammin askelin kuin mitä sitten todellisuudessa. Toinen kohtalohetki oli varmaan sitten se meidän itsenäistymisen aika, että siinäkin vähän kuulusteltiin, että mikä on se oikea hetki ja sitten joulukuussa 1917 niin voisi sanoa, että ajat oli otolliset ja silloin sitten tartuttiin toimeen. Tai tämä on niin kuin minun käsitys siitä niistä tapahtumista. Historiahan siellä alkaa rajan takana jo, niin kuin, tai siellä on monisatavuotinen historia ja jos tällä lailla niin kuin lyhyesti laittaisi yhteen, niin keisarikunta oli siellä 1600-1700-luvulla, joka hallitsi Venäjää ja sitten alkuvuodesta 17 siellähän alkoi sitten ne sekoilut ihan kunnolla. Keisarikunta lakkas olemasta ja lokakuun vallankumous, jossa bolsevikit nousi valtaan. Siitä syntyi sitten tuo Venäjän tasavalta ja sen jälkeen vielä Neuvosto-Venäjäkin oli valtiona tavalla olemassa. Eli hyvin tämmöistä epävakkaata aikaa ja olen ymmärtänyt, että siinä yhteydessä sitten Suomen senaatti, eli sen tavallaan keisarikunnan tämmöinen oma autonominen alue niin, tai hallinto näki sitten tilaisuuden koittaneen ja päätti sitten ilmoittaa itsenäisyydestä. Ja hyvä, että näin tekivät. Sen takia nyt täällä kuitenkin elellään hyvinvointiyhteiskunnassa, vaikka moninaisia ongelmia varmasti on. On olemassa. Mutta näin itsenäisyyspäivänä niin ajattelin, että juhlistetaanpa nyt tätä meidän itsenäisyyttä niin sillä, että lukaistaan tuo Suomen itsenäisyysjulistus. Monestihan sitä TV:ssä ja ehkä historiassa ja popkulttuurissa myös aina viitataan tuonne Yhdysvaltoihin ja heillä on semmoinen asiakirja kuin Declaration of Independence. Ja meillähän on ihan oma suomalainen versio siitä meidän omasta itsenäistymisen hetkestä ja
Sitä moni ei tule ajatelleeksi tai ei ole ehkä hoksannut aiemmin. Se kuuluu näin. Suomen kansalle. Suomen eduskunnan istunnossa tänä päivänä on Suomen senaatti puheenjohtajansa kautta antanut eduskunnan käsiteltäväksi muun muassa ehdotuksen uudeksi hallitusmuodoksi Suomen. Antaessaan tämän esityksen eduskunnalle on senaatin puheenjohtaja senaatin puolesta lausunut. Suomen eduskunta on 15. päivänä viime marraskuuta nojaten maan hallitusmuodon 38. pykälään julistautunut korkeimman valtiovallan haltijaksi sekä sittemmin asettanut maalle hallituksen, jonka tärkeimmäksi tehtäväkseen on ottanut Suomen valtiollisen itsenäisyyden toteuttamisen ja turvaamisen. Tämän kautta on Suomen kansa ottanut kohtalonsa omiin käsiinsä, ja nykyiset olot sekä oikeuttavat että velvoittavat sen siihen. Suomen kansa tuntee syvästi, ettei se voi täyttää kansallista ja yleisinhimillistä tehtäväänsä muuten kuin täysin vapaana. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava muiden maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Tämän päämäärän saavuttamiseksi tarvitaan lähinnä eräitä toimenpiteitä eduskunnan puolelta. Suomen voimassa oleva hallitusmuoto, joka on nykyisiin oloihin soveltumaton, vaatii täydellistä uusimista. Ja siitä syystä hallitus nyt on eduskunnan käsiteltäväksi antanut ehdotuksen Suomen hallitusmuodoksi. Ehdotuksen, joka on rakennettu sille perusteelle, että Suomi on oleva riippumaton tasavalta. Katsoen siihen, että uuden hallitusmuodon pääperusteet on saatava viipymättä voimaan, on hallitus samalla antanut esityksen perustuslain säännöksiksi tästä asiasta sekä eräitä muitakin lakiehdotuksia, jotka tarkoittavat tyydyttää kipeimmät uudistustarpeet ennen uuden hallitusmuodon aikaansaamista. Sama päämäärä vaatii myös toimenpiteitä hallituksen puolelta. Hallitus on kääntyvä toisten valtojen puoleen saadakseen maamme valtiollisen itsenäisyyden kansainvälisesti tunnustetuksi. Tämä on erityisesti nykyhetkellä sitä välttämättömämpää, kun maan täydellisestä eristäytymisestä aiheutunut vakava asema, nälänhätä ja työttömyys pakottavat hallitusta asettumaan suorasanaisiin väleihin ulkovaltojen kanssa, joiden kiireellinen apu elintarpeiden ja teollisuutta varten välttämättömien tavarain maahan tuomiseksi on meidän ainoa pelastuksemme uhkaavasta nälänhädästä ja teollisuuden pysähtymisestä. Venäjän kansa on kukistettuansa tsaarinvallan useampia kertoja ilmoittanut aikovansa suoda Suomen kansalle sen vuosisataiseen sivistyskehitykseen perustuvan oikeuden omien kohtaloittensa määräämiseen. Ja laajalti yli sodan kaikkien kauhujen on kaikunut ääni, että yhtenä nykyisen maailmansodan tärkeimmistä päämääristä on oleva, ettei yhtäkään kansaa ole vastoin tahtoansa pakotettava olemaan toisesta riippuvaisena. Suomen kansa uskoo, että vapaa Venäjän kansa ja sen perustava kansalliskokous eivät tahdo estää Suomen pyrkimystä astua vapaiden riippumattomien kansojen joukkoon. Ja Suomen kansa rohkenee samalla toivoa maailman muiden kansojen tunnustavan, että Suomen kansa riippumattomana ja vapaana paraiten voi työskennellä sen tehtävän toteuttamiseksi, jonka suorittamiselle se toivoo ansaitsevansa itsenäisen sijan maailman sivistyskansojen joukossa. Samalla kuin hallitus on tahtonut saattaa nämä sanat kaikkien Suomen kansalaisten tietoon, kääntyy hallitus kansalaisten sekä yksityisten että viranomaisten puoleen, hartaasti kehottaen kutakin kohdastansa järkähtämättömästi noudattamalla järjestystä ja täyttämällä isänmaallisen velvollisuutensa, onnistamaan kaikki voimansa
kansakunnan yhteisen päämäärän saavuttamiseksi tänä ajankohtana, jota tärkeämpää ja ratkaisevampaa ei tähän asti ole Suomen kansan elämässä ollut. Helsingissä 4. päivänä joulukuuta 1917. Suomen senaatti. P.E. Svinhufvud, Kyösti Kallio, Onni Talas, Heikki Renvaal, Alexander Frey, O.V. Louhivuori, E.N. Setälä, Hjalmar Kastrén, Arthur Kastrén, Juhani Arajärvi, E.Y. Pehkonen.